Moikka moi kaikille! Tänään on maanantai. Onks tänään 1. päivä elokuuta ja nyt on niinku viimeinen kokonainen viikko kesälomaa jäljellä. Ja me ollaan tässä nyt lähes mökille. Meillä on torstaihin asti mökkiä. Ja mä ajattelin tehdä tämmösen koostevideon nyt mökiltä teille, joten nauttikaa! Mökillä nyt toista päivää, tänään on siis tiistai. Ja mä kävin eilenkin itse asiassa lenkillä melkein heti kun me tultiin mökille. Mä lähdin lenkille. Täällä jotenkin maisemissa on tosi kiva niinku juosta ja lenkkeillä, kun täällä on tämmöstä tosi raikasta metsää ja tällaista. Mut mä menin oikeastaan eilen melkein 10-15 kilsaa lenkin. Semmosen lenkin. Niin mä en tiedä, mun rupes sit selkä sattuun tosi paljon. Tossa tänään aamulla oli tosi vaikeeta nousta sängystä ylös ja silleen. Pääsin sit ylös ja mulla oli tänä aamulla fyssari. Ja kyllä se nyt taas auttaa vähän, että se on ainakin tuettu nyt tosi hyvin teipeillä. Koko selkä ja niska ja käsitelty oikein kunnolla. Niin ehkä se tästä nyt, että se on vaan ärtynyt todennäköisesti eilisestä lenkistä. Kun menin niin pitkän ja mulla oli pitkästä aikaa mun tukipohjalliset jalassa. Mun pitäisi pitää niitä. Mä en oo nyt pitänyt vähän aikaa, kun mun on tullut äkillesian tehnyt niitä kipeis. Niin se on todennäköisesti siitä. Tai sit se on sunnuntaisesta ratsastusvalmennuksesta, kun mentiin niin paljon harjoitusravia, niin otti sitten siitä nokkiinsa.
on keskiviikko. Tää alkaa menee jo yön puolelle. Kello on nyt 10:30. Mä istuskelin tässä nyt vähän aikaa laiturilla ja nyt mulla on ihan kamalan kylmä. Joten mä oon menossa saunaan istuskeleen hetkeksi aikaa. Mulla on semmonen ihmeellinen tapa, että ensin mä jäädytän itteni tuolla laiturilla ja sitten mä menen istuun lämpimään saunaan hetkeksi ja sieltä sitten sisälle ehkä pelaa vähän korttia ja sit nukkumaan tai suoraan nukkumaan. Juu, erittäin kaunista huomenta kaikille. Täällä sataa aivan kaatamalla vettä. Joten kaunis ilma tänään. Ja juu, tänään on siis torstai. Tänään itse starttaan kotia kohti. Lähden 4 jälkeen 4:30 aikaa tallille ja siitä sitten ajelen kotiin ja näin. Nyt mä tässä heräsin äsken, kello on 12 kohta. Ja mulla on tosiaan vielä yöpuku päällä, koska mä vaihdan sit suoraan ratsastushousuihin nää sortsit. Oli pakko laittaa huppari päälle, kun on sen verran kylmä. Mutta täällä on tosiaan vähän ankea ilma. Tosiaan kello on nytten 20:05. Mä oon tästä lähdössä tallille. Mulla alkaa siis 6 ratsastustunti, joten lähden nyt sitten täältä mökiltä tallille. Tästä ajaa sen puolisen tuntia. Ja sitten mä tuun vielä takaisin mökille vähän, en mä varmaan uimaan mene, kun mun selkä ei kestä tuota uimista. Mutta saunaan sitten ja näin. Mutta startti. Joo, tää auto tosiaan pitää jonkun verran meteliä. Tätä riisuttaa. On tosiaan uitu ja saunottu. Kävin tosiaan kerran pulahtamassa tuolla järvessäkin. En tiedä mitä selkä siitä sanoo, mutta se on sen päivän ongelma. Oli pakko päästä tänä kesänä vielä uimaan. Tai kyllä mä nyt varmaan uimaan menen ehkä tänä kesänä vielä, mutta Ristinjärveen. Tämä näky on viimeistä kertaa silmieni alla tämän vuoden aikana. Tää ei nyt enää ole kamalan rauhoittava. Mut silloin kun satoi vettä tohon aivan kaatamalla, niin se oli tosi rauhoittava. Ja näin. Mutta tosiaan tästä nyt kotiin päin lähdössä. Äiti lähti jo edellä. Ja mä tässä oon lähtemässä mopekaarilla lyhyempää reittiä, koska mulla menee nyt vähän kauemmin kotiinkin. Kello on 9. Ja jos mä nyt tästä lähden ja ajelen semmoista normaalia vauhtia, niin mä oon 9:40 vähän kotona ja sellaista. Jos nyt taas starttaillaan, menimme. Heippa mökki!